pakarapotku taljassa, hivuttaudu alas selkä suorana, niin että jalat ovat pystysuorassa, selkä lähes vaakasuorassa suorana ja kädet lukittuna tankoa vasten. Silloin siinä on kaikista vakain olla ja liikkeen saa parhaiten tuntumaan pakarassa eikä selässä. Jännitä myös vatsaa vähän ja pidä lantio aina suorassa, ettei se lähde kääntymään jalan noustessa. Jalka koukkuun alhaalla ja alhaalla kun koukistuu, niin käännä ennen pohjetta. Niin ei alaselkä pyöristy. Eli ylös, purista. Jalka nousee, pakara puristuu. Nosta, purista. Kun kädet on tuettuna alas ja selkä lähes vaakatasossa, mahdollistetaan mahdollisimman pitkä liikerata. Eli pakara venyy mahdollisimman hyvin ja supistuu ylös mahdollisimman hyvin. Tällöin voi olla, että takareitta saattaa alkaa kiristämään, jolloin niin kuin näette kuvassa itselläni on paino hieman enemmän varpailla ja jalka vähän koukussa, niin se takareisikireys häviää sieltä ja pystyy keskittymään siihen työtä tekevään pakaraan. Jos kiristää liikaa, voi siirtää käsiä vähän ylemmäskin.